tubettaja yhteen juttuun. Otatko sä haasteen vastaan? Joo. Otetaan haaste vastaan. Okay. Otan haasteen vastaan. Mitä okay. tapahtuu? Okay. Mä haastan sut nauramaan ilman, että sä hymyilet. Ei onnistu. Tää on ihan mahdotonta. Ihminen näyttää ihan kuolleen tässä yhteydessä. Mitä mä nauroin? Ei pysty parempaa. Hymyilin. Vaikee, tosi vaikee. En mä muista siitä. Niin on vaikee haastaa. Tahdon sanoa katsojille, että Eetu tuijottaa taustalla. Ha. Meillä on ja naura. Kiitos. Aika hyvä haaste. Pitää ottaa korvan takke toi. Tosi hyvä. Vaikea nauraa ilman, että hymyilen. Ilman mä hymyilen. Laskennaanko se? No ei oikein. Ei, miksi sitä nauraa? Laskee? Mut jos voi naurata? Okei. Okay. Sitten olette hauskoja ja jatkatte. Sä olette niitä hauskoja. Roposen kohdalta se ei niin paljon hauskaa, kun se nauraa oikeesti. Voiko se luokitella nauramiksi? Ja se hymyillä. Enempi. Voiko? Sä hymyillät aika paljon. Sä pokasit. Olis toi hyvä? Kiitos joo. Voitiks mä tän? Kertokaa kommentissa, olis mä paras. Kiitos. Joo. En tiedä mikä järki tässä videossa oli. Mun mielestä tästä tuli vaan tosi hauska. Kiitos kaikille, jotka oli tällä videolla. Linkit löytyy tuolta alta kaikkien kanaville. Ja ideasta kreditit Hank Greenille. Mä linkkaan sen videon tonne alas, koska se on oikeasti yksi mun lempivideoista YouTubessa, niin mun oli pakko kokeilla itekin. Ja joo, mun kanavan voi tilata tosta. Ja tosta näkee mun edellisen videon. Ja tosta näkee joulukalenterin, joka mulla on menossa. Eipä mulla muuta. Moikka!